Tervehdys! Nyt sitten tietysti ihmetellään, että miksi Korkki TV ei ole Jyväskylässä SDP-puoluekokouksessa, kun kaikki itseään kunnioittavat ja kynnelle kykenevät politiikan tarkkailijat siellä ovat, jopa Keskuskauppakamarin toimitusjohtaja Juho Romakkaniemi kuuleman mukaan ensimmäistä kertaa eläissään SDP:n puoluekokouksessa. No, jonkun on vahdittava kotipesää, nimittäin nyt on pääministeri Petteri Orpon bileviikko. Tässä takana pääministerin virka-asunnolla kesärannassa. Nimittäin maanantaina juhli oppositio, keskiviikkona media, torstaina hallituksen ja hallitusryhmien edustajat ja lopulta sitten perjantaina valtioneuvoston kanslian henkilökunta. Ja väittääkö joku vielä, että valtionhallinto olisi muka tehotonta, nimittäin itselleen ne ryökäleet ovat järjestäneet parhaan kelin. Siellä taas yötä myöten karaoke raikaa. No millainen SDP sitten sieltä Jyväskylästä uuden puheenjohtajan johdolla ilmestyy, sen näyttää vasta aika ja ehkä jo tämäkin syksy, mutta hallitus näyttää nyt kuitenkin selviävän hengissä eduskunnan syysistuntokauden alkuun ja kenties vähän pidemmällekin, nimittäin tämä kuuluisa yhdenvertaisuus- tai rasismitiedonanto oli sen verran jytyä tavaraa, että oppositiokaan ei ole oikein löytänyt siitä muuta haukuttavaa kuin, että asialla ovat olleet väärät tekijät ja väärät kirjoittajat. Jopa RKP nielaisi lopulta tämän tiedonannon sisällön ja nyt näyttää siltä, että koko kesä jatkunut näytelmä, jossa RKP on vähän näyttänyt siltä niin kuin kotipileistä lähtevä kaveri, joka eteessä seisoo 3 tuntia takki päällä lähtöä tehden, niin on nyt näyttänyt sitten ilmeisesti riisuvansa takia ja päättää vielä jatkaa kekkereissä. Euroopan unionin komissio puolestaan kaavailee silakanpyynnin kieltämistä Itämerelle ja tässä nyt jos missä olisi kyllä hallituksella ja eritoten EU-asioissa hiukan vastahankaista näytelleeltä perussuomalaiselta semmoinen niin sanottu näytön paikka, että nyt jos koska voisi iskeä nyrkin pöytään ja perustaa vaikka silakkaliikkeen tai liittyä siihen olemassa olevaan ihan kuinka vaan, mutta tämähän on silakkaa olla suomalaisella pöydässä tarjolla tai muuten ei hyvä heilahda. Ja lopuksi urheilua. Tasavallan presidentin kävelytempaus keräsi viime sunnuntaina perässä kävelijöitä melkein yhtä paljon kuin Urho Kekkosen hiihtotempaukset aikoinaan perässä hiihtäjiä, vai olisiko nyt sittenkin tällä kertaa kyse ollut siitä, että matkassa oli perässä kääriöitä. Helsingin jalkapalloklubi eteni Euroopan konferenssiliigan lohkovaiheeseen ja nyt on kyllä syytä onnitella HJK:n toimitusjohtaja Aki Riihilahtea siitä, että äkä on onnistunut rakentamaan juuri HJK:n tasolle sopivan oman Euroliigan, johon muutama muukin eurooppalainen jalkapallojoukkue pääsee sitten osallistumaan. Tampereella jyrähtää viikonvaihteessa, kun Popeda heittää Ratinassa lauantaina viimeisen keikkansa, tai no, mistä se nyt tietää, onko se sitten viimeinen, että ainakin Pate Mustajärvi lopettaa Popedan laulusolistina, mutta voihan se olla niin, että operaatio järjestetäänkin niin, että Popedalle tulee laulusolistin paikka auki ja Kostelo Hautamäki tavalla tai toisella pyörittää tätä. Nimittäin voiko edes Tampereella olla sattumaa se, että Pate Mustajärvi ja Sanna Marin lopettavat yhtä aikaa? Olisiko tässä Marinille uutta puuhaa? On pitkä kuuma kesä ja mä aion elää sen.